Tässä on lyhyt esimerkki siitä, miten Google Driveissa jaetaan kansio joko valittujen osallistujien kesken tai avoimesti kenelle tahansa. Kirjaudu ensin Googlen palveluihin osoitteessa google.fi. Sillä oikeassa yläkulmassa on painike kirjaudu ja menet niillä tunnuksilla sisään, jotka sinulla Google-käyttäjätilille on. Useimmiten se on sähköpostiosoite, joka päättyy gmail.com. Mä olen jo kirjautunut tässä sisälle ja melko ylhäällä mun kursori liikkuu nyt kohtaan, jossa on tuommoinen 9 pienen painikkeen, ikään kuin puhelimen näppäimistön näköinen painike. Mä klikkaan siitä ja täältä löytyy sitten linkki Google Driveen. Klikkaan tuosta. Esiin aukeaa näkymä Googlen palvelimelle tallennettuun mun henkilökohtaiseen Google Driveen, joka on ikään kuin kovalevytila verkossa. Lähtökohtaisesti kaikki on vain mun yksityistä ja sitten täällä erikseen voi luoda jaettuja kansioita. Tässä tapauksessa käyttöliittymä on englanninkielinen ja useimmilla teistä varmaankin se on suomeksi, jolloin painikkeissakin on suomenkieliset nimet. Vasemmalla on punainen painike, jossa tässä näkymässä lukee Create ja suomenkielisessä taitaa lukea, että luo. Mä klikkaan sitä painiketta ja kun tarkoituksena on luoda jaettu kansio, niin vien kursorin sanan folder tai kansio kohdalle, klikkaan siitä. Ja annetaan kuvaava nimi. Ja luodaan kansio. Näin. Vasemmassa reunassa näkyy nyt kohdassa My Drive tai suomeksi oma Drive. Siellä näkyy kansio, jonka olet juuri luonut. Ja nyt mä vien kursorin sen rivin päälle. Ja kuten näkyy siinä oikeassa reunassa, jossa kursori on nyt, on pieni painike, jossa on nuoli alaspäin. Mä valitsen sen ja otan täältä jakoasetukset. Suomeksi tämän kuvakkeen vieressä lukee jaa, tässä lukee share, ja vien hiiren vielä tänne seuraavan share, eli jaa-painikkeen päälle, klikkaan tästä. Nyt sitten voin jakaa tämän kansion joko tiettyjen käyttäjien kanssa, jolloin pitää kaikkien kirjautua erikseen Googleen, ja sen kautta sitten pääsee näkemään tämän kansion, ja siinä tapauksessa mä pistän sähköpostiosoitteet kohtaan invite people. Napsautetaan siitä ja esimerkiksi voin jakaa oman toisen sähköpostiosoitteeni kanssa tuossa noin. Ja nyt sitten tästä valitsen, että saanko minä siellä kansiossa tehdä muokkauksia ja muutoksia vai näenkö minä vain sisällöt. Ja lähetetään myös sähköpostitiedoksi ja näin se on jaettu. Jos on useampia, niin mä voin samanaikaisesti kirjoittaa, saman tien kirjoittaa sinne useampia sähköpostiosoitteita pilkku väliin tai enterillä aina hyväksyn jokaisen erikseen ja sen jälkeen send. Nyt tämä kansio on edelleen niin sanotusti yksityinen eli private kansio ja se yksityisyys tarkoittaa, että se on jaettu vain tiettyjen kirjautuneiden osallistujien kesken. Jos mä haluan jakaa kansion, jonne pääsee kuka tahansa, niin sen jälkeen mä voin muuttaa yksityisyysasetuksia niin, että tästä tulee julkinen. Mun kursorin kohdalla lukee Change ja suomen kielellä lukee Muuta. Klikkaan siitä. Ja nyt valitsen. Haluanko, että se on täysin julkinen verkossa, jolloin esimerkiksi hakukoneet voivat sen kansion löytää? Tai niin kuin aika usein on tilanne, että mä haluan jakaa, lähettää esimerkiksi sähköpostilla vain sitten tämän kansion linkin tietylle vastaanottajajoukolle. Ja silloin mä valitsen tämän Anyone with the link. Eli kuka tahansa, joka saa tämän linkin. Ja nyt minä vielä voin valita sen, että mitä nämä linkin saaneet voivat tehdä. Voivatko he muokata kansion sisältöjä vai onko niin, että he vain näkevät sen. Tässä tapauksessa voivat muokata. Mä tallennan tämän muutoksen. Ja nyt se linkkiosoite, jonka mä jaan kaikille, jotka haluan kansioon,
näkyy tässä ylhäällä. Se on valmiiksi sinisellä pohjalla, eli se on aktivoitu. Nyt minä voin tehdä niin, että mä kopioin tämän linkkiosoitteen, tai voin vaikka suoraan tästä lähettää sitten erilaisten palveluiden kautta sen eteenpäin. Nyt mä olen kopioinut tietokoneen leikepöydälle tämän linkkiosoitteen, ja voin sitten vaikka sähköpostitse kutsua ihmiset tänne. Jos mä olen täällä kansion sisällä, niin kuin vasemmasta reunasta näette, että tämä on boldattu ja punainen tämä teksti jaettu kansio demokäyttöön, niin nyt mun ruudun keskeinen näkymä on sen kansion sisälle. Täältä näkyy polku, missä mä olen. Ja täällä ei vielä tiedostoja ole. Nyt kun haluan luoda tänne uusia tiedostoja, niin Create-painikkeella voin luoda tekstiasiakirjoja ja paljon muutakin. Tai jos minä haluan lähettää tähän samaan kansioon nyt tiedostoja omalta koneeltani, vaikkapa PDF:iä, niin tässä on tämä Upload-painike. Ja näille tiedostoille, jotka tähän jaettuun kansioon luodaan, niin lähtökohtaisesti niillä on ihan samat oikeudet ja samat jakoasetukset kuin tällä kansiollakin. Tästä näkymästä, kun mulla nyt on täällä valittuna, että katsellaan tätä jaettua kansiota, niin kun minä menen oikealle, mä näen, että keiden kanssa tämä on jaettu. Ja tässä on taas tämä hahmo ja plusmerkki, niin tästäkin pääsee sitten jakoasetuksia hallinnoimaan. Tässä oli pieni esitys, miten Google Driveissa luodaan jaettuja kansioita.